Annat. En. Annat. Joo, mutta sit kun me saadaan uudestaan, niin sit yli. Mä annan sullekin. Ottakaa tätä tyttöä. Mennään heillä on kyllä muut tänne. Tyrki, sä oot saanut olla enää 10 aikaa ulkoa. Et mä olin niin. Ehkä 11 asti kaverin. Tyhmä. Mä kerron äiti. Pissat housussa. Pissahousu! Ketä toi sun kaveris on? Silläkin on varmaan pissat housussa. Pissahousun kaveri. Uskallatko te tulla tänne? Tää on mun metsä. Jos te haluatte olla täällä, älkää riahu. Ei taas on koti. Olen täällä hartio. Metsän hartio. Ja jos joku tulee tänne, taikoon sitä vaikkapa saa. En ihan usko. En mäkään. Mitä sä teet? En mä tiedä. Teidät rauhaa!